Ja näin lähdetään, ja taista miettiä raunuutta, kun se painaa ensimmäisenä tuonne vesihauta. Ja Mika on suomalainen vielä kunnanjohtaja heti hänen perässä. Ja aivan peräkkäin uivat he siellä. Ja Eukko hörppää siinä, nautiskelee tuota rupaton napsukkia sitä mielessä tuota. Ja taista miettiä turppaa. Taistu myös yhdyttää yhdessä siellä ja kannustus annetaan mahtavaa. Kristian ja Tarkku tulee takaisin kannia. Aika on kulunut vielä ihan pari 20 sekuntia. Mennään erittäin hienoa tahtia tällä hetkellä. Vesihautalla rämmitään, mutta miten käy taista? Tuleeko kärkeaika nyt miettiselle, katsotaan tuo homma nimi. 30 sekkaamme, todella kovaa tullaan. Ja Mika suomalainen, heti kakkostilaa pitää tällä hetkellä kunnanjohtaja tukiessaan. Mika suomalainen kakkostilaa. Maailman nopein kunnanjohtaja tulee kakkosena, mutta taisto miettinen kamppailla nyt kärkeajasta. 50 sekuntia mennyt tällä hetkellä ja 1.15. Hukkaa vielä ehtii taistoittaa tuossa, mitä vielä hyvin tulee ilmiin. Se oli tuhkaansa. Ja kärkeen. Tuleeko se sinne taistamaan? 7-7. Tällä hetkellä kärki, mutta se maailman nopein kunnanjohtaja tulee kakkosen numero 36. Mika Suomalainen, Saara Nana. Hyvin meni Mikallakin tuo yritys. Ja on tullut Nana Tsunia. Hyvää aikaa, Mikallakin tuolla. Katsotaan se hetki kuluttua kunnanjohtajan maalissa.